Esiintyjä kaukaa pohjoisesta Angelin kylästä, Ursula Länsman, ole hyvä. No, per päivipuhkaite tehkä pasetötteri maitte ja tervetuloa min pasetötteris Angelkoulu pasetötteris. Mun valtan tässä alkuun takkara juikossami tuonne pahtotoppa mukiilis, angelkiilis ja tuonne tannammalla sänkki värre. Noin 5 minuuttia. Ei ihan niin kauan. Puolletaan yhdessä. Hyvää henkeä. Hyvä henki tuli. Kiitos. Antero, Vuoksonplaanin kulinen tietäjä. Peppan alle, tai terassille, penkille, porontalia. Lisäksi tuonne naavaan. Teillä oli hyvä se, että kuka tuntee